Niitä karkkarimäyräkoiria ja labradoreja mä kasvatan. Mä harrastan niiden kanssa näyttelyitä, rodunomaisia juttuja. Mäyräkoirien kanssa käydään välillä aina kettua kattoo tuolla keinoluolilla. Ja sitten labradorien kanssa tehdään niitä noutajien metsästysjuttuja. Ja sitten toi dopperi on tullut täydentämään mun sellaista ikiaikas palveluskoirahaavetta. Ja sitten meillä on noita kaneja. Ihmisillä pitää olla harrastuksia. Mä oon aina halunnut koiria. Eläimet on niin paljon mukavampia kuin ihmiset. Tää on kilpailua. Et jos mä kerran itse tiedän, että se koira on sen sertin arvon, tässä on arvoinen. Se riittää mulle. Joku reilusti huonompi koira häviää, tai siis voittaa mun koirani. Niin silloin kyllä, että voi vittu saatana. Tää alun perin oli tarkoitus ottaa vaan yksi koira ja sitten se tosiaan vähän lähti sitten käsistä. Et sit mä halusinkin näyttelykoira ja sit tuli toinen ja sit kolmas tuli vähän niinku vahingossa. Se on vähän ilman koiria ollut turha hiljasta, kun ei noi kissatkaan kovin vilkkaita ole ja lapsia ei oo, niin kovin olisi liian rauhallista ilman tällaista hullunmyllyä. Tää on kyllä hullunmylly tänään, mutta nyt pois siitä.